Niin, terveisiä täältä Suomen Turusta. Ilma on kaunis niin kuin aina, vähän satelee, mutta muuten täällä on oikein mukavaa. Olen OAJ Varsinais-Suomen aluyhdistyksen puheenjohtaja Ari-Pekka Elomaa. Ja olemme täällä tekemässä tätä OAJ:n tulevaisuuskone-projektia tänään. Mä olen Timo Jalonen, Turun kaupungin sivistystoimialan toimialan johtaja. Tervetuloa minunkin puolestani Turkuun. Eli tulevaisuuskone, mitä mieltä olet? Pitäisikö suvivirsi korvata uskontoneutraalilla suvilaululla? Olen kyllä sitä mieltä, että ei pitäisi korvata, että suvivirsi on aika tavalla nykypäivänä menettänyt tämän uskonnollisen merkityksensä ja kuuluu oleellisesti osana kuitenkin tähän kesäloman alkamiseen. Ei. Näin. 80% näyttää olevan samaa mieltä suomalaisista tässä asiassa. Ekaluokkalaiset opiskelevat nykyisin 19 tuntia viikossa. Tulisiko tuntimäärää nostaa 22 tuntiin? Kyllä mä oon sitä mieltä, että toi 19 aika vähän ja useimmissa kunnissa se varmaan on siinä parinkympin paikkeilla. Kyllä mä olisin valmis sitä nostamaan sitten varmaan ainakin tuohon kakkosella alkavaan lukuun, että vastaisin, että ehkä. Ehkä. Ja mitä sanoo Suomen kansa? Näyttää siltä, että noin viidesosa olisi samaa mieltä. Seuraava kysymys. Pitäisikö opettajan koulutuksessa olla miehille oma kiintiö? Olen kyllä siinä sitä mieltä, että ei pitäisi olla omaa kiintiötä, mutta olisi kyllä todella hyvä, että miehiä olisi yhä enemmän opettajan koulutuksessa. Kyllä koulussa miesopettaja edelleenkin tarvitaan, mutta en kannata kiintiöitä. Ei. Ja mitäköhän Suomen kansa sanoo? 40% on tätä mieltä. Ja seuraava kysymys. Tulisiko kaikkien suomalaisten opiskella suomen ja ruotsin lisäksi ainakin kahta muuta kieltä? No kyllä lähtökohtaisesti varmaan tulisi opiskella, mutta kun tietää sen, että kaikki eivät siihen kykene, niin olen kyllä sitä mieltä, että jokaisen suomalaisen pitäisi äidinkielensä lisäksi opiskella kahta vierasta kieltä, että vastaan tähän kyllä, että ei. Ei. Koska tämä tarkoittaa sitä, että jokaisen pitäisi opiskella tosiasiassa äidinkielen lisäksi kolmea vierasta kieltä. Eli vastaan, että ei. Ja Suomen kansa on 40% samaa mieltä. Ja seuraava kysymys. Tarvitaanko Suomessa maksutonta kouluruokailua? No kyllä mä nyt sanoisin, että tarvitaan. Siinä on paljonkin erilaisia syitä ja tämmöiset erilaiset sosiaalipoliittiset syyt ei ole niistä vähemmät ja myöskin terveydellisistä syistä, että kyllä tässä on niin kuin kysymys paljon muustakin kuin siitä, että oppilaille annetaan kerran päivässä ruokaa. Se on kansanterveydellinen kysymys ja sosiaalipoliittinen kysymys ja hyvin laaja. Ehdottomasti kyllä. Kyllä, ja katsotaan mitä mieltä Suomen kansa on. 90% suomalaisista on samaa mieltä tällä hetkellä. No se on hyvä, että tätä kansaa vaihtaa. Tosiaan tähän on tällä hetkellä vastannut 65 000 ihmistä tähän kyselyyn, tai olemme saaneet 65 000 vastausta tähän kyselyyn, eli tämä alkaa olla jo aika kattavaa tämä Suomen kansan mielipide. Mitäs terveisiä lähettäisit päättäjille? No tavallaan tietysti jossain määrin itsekin olen nyt päättäjä, koska asioita valmistelen eteenpäin. Se, että nämä koulutukseen liittyvät asiat pidettäisiin tietysti tärkeänä ja riittävästi kohdennettaisiin määrärahoja sitten varhaiskasvatuksesta niin ihan koko koulutusketjun läpi. Se on tässä tietysti se tärkeä asia, että sivistyspuolen asiat eivät ja sote-puolen asioiden jalkoihin. Näin. Eli lähetämme nämä tiedot nyt sitten eteenpäin. Kiitos mielipiteestäsi. Kiitoksia.